Se oli tonne oikealle. Itse asiassa tähän me kuoltiin tota. Ei nyt taas. Mikä helvetti siinä on? Mulla ei ole mitään hajua. Ei niin, kuulkaas, mitään hajua. Droppi. Täällä on purlaa vielä. Käydä hakemaan. Et muu. Sä annat mun, aina mun ottaa kaikki mun vasta. No mitäs tuli? Se oli kuulkaas Ascender Scuba Leggings ja sit oli tota Blueprint Mastercraft Gilly Chespinsä. Nice. Mastercraft Gilly Chespis vai? Joo. Siis oliks Blueprintti vai ihan itse? Blueprintti taisi olla. Tuolla on purlovia niin perkeleesti ehkä niin, mennään. Niin, ja meidän possut on nyt taas jossain. Pikkuhiljaa alkaa menee moti. Ihan iisisti. No ei se sitten, mihinkään meidän täytyy mennä? Mä en todellakaan tiedä. Varmaan tonne alas on. Niin, no mutku. Mä käyn agroon noin. Snaippaan niitä. Hebe. Hello there. Yes. No en mä nyt niitä kyllä näe paljon snaippaa. Totan. Täällä on bileet. Mä en tiedä sit mitä sinne toiseen suuntaan olisi ollut, että onks täällä edes mitään. Mä saan ammuttua yhtä. Saat sä? Nyt ne on molemmat kuolleet, apinamies meni tonne. Miten tätä laskettiin? Oikein. Täällä ei taida olla kuule mitään. Ei ainakaan possuja. Mä nyt toiseen suuntaan. Mun loppuu kohtaas nää raplinksit. Onks sul yhtä lisää? Voisin ottaa, mulla on enää 2. Mulla on jotenkin nyt sellainen olo, että tää peli Mitään en kyllä saanut selvää, mitä sanoin. Mulla on sellainen olo, että tää peli hukkaa meidän mountit. Joo. Tuolla on purlovia nyt. Eiköhän hitto, tää on sama vesta vai? Mä en ymmärrä vaan miksi se hukkaa ja just tämmöseen luolapaikkaan. Mä en oikein ymmärrä. Sen takia mä en haluaisi heti luovuttaa, koska me ollaan kuitenkin jo näin pitkällä. Tuolla on purloa vielä. Ootas.
grapplaa. Jota... Joo. Ui, suotona. Grapplaankin muuten nyt. Surprise, motherfucker! Enpäs grapplaakkaan, apuja! Kuolen. Aiku, kiva! Koetapa kattoo, jos näet sitä tota... artifaktia siellä. Nyt se saatana susi, ne huomas sut. Vuaa! Kuolen kohta. Okei, okay, en näe ketään. Tuolla pitkällä, mut ne on jumissa. Jeti on siinä alapuolella. Ai hitto, mä en saa tota, otettua tota friakurry. Eli munkin täytyy kohta tippua. Ai ai ai, kun menee tiukille. Onks toi saatana? Mee vaan. Yritän, kovin yritän, mut en pääse. Okei. Noi kaverit tuolta. Joo. Aha, miksi mä osunut mukaan? Ai, aha. Siinä on sit pari purloa vielä tossa keskellä maassa. Joo. Täytyy grapplailla ton. Tervetuloa! Sorry, poochies! Mä voin olla... Ai, kato, siellä on vielä yksi. On, no, kun mä just lataasin, kun... Mä voin olla houkutin. Shit! Milleköhän sä ajattelit olla houkutin? Urlovialle. Täällä on yksi jätiikin vielä hengessä. Jaa. Mä osuus siihen, kun se pyörii. Arr! Perkele! Ammu sitä pymmy! Koska mä voin? Missä sä oot ja miksi et sä ammu? Mitä? Missä sä olet ja miksi sä et ammu? Tässä mä... Tässä sä olet. Nyt mä menen alas. Mun on pakko helaa. Oh. Aaaaaaitto, se hyppäs ylös! Jestas. Tuolla on kaikkea kivaa. Näkyykö sen tota, tötsän takana mitään? En mä oon vähän huono. Vai pitääks mennä sinne vasemmalle? Okei. Okay. Tuossa on yksi vielä, mä en tiedä saako sitä agrottua, jos se ampuu. Ei. Okei. Okay. Mulla on sitten enää 14 riaiffelin kutiin. Niin. Nyt mun on pakko laskeutua. No vittu, se sai mut sit kuitenkin. Ai ai ai, hetki, tulen. Ai, tää out. He dead. Karhu. Karhu. Kurlovia. Apuja. No. Kuolen. Jaha. Okei, tyhjennä taas ja mä tuun taas. Ei tässä oikein muu auta. Missä mun kamaatto? Apuja! Apu pituja! Nohan nyt se karhukin tuli. Mä kuolen. Missä mun kamaa? No, mik... Okei. Okay.
Elämä on ihan... Oota. Okay. Kill that sucker. I beat it all. Jos mä saan nyt sen alta pois edes, niin... Hitto soiko. No niin. Mäkin kuolen ihan just. Joo, loot on murtunut ja... Mikä oli? Että minulla on loot murtunut ja minä roikun täällä katossa nyt sitten. Mihin ne meidän mountit on? Ei hitto mitään hajua. Kun ne ei oo vieläkään kuollut. Ei oo. Mielsin. Haluuks dropin? Mulle. Ascendant Manta Sado. Oh yeah. Ascendant Wooden Club. Sä voit hakkaa mua sille, eiku? Tainuttu yhdellä isku. Menikö sä jo? Joo. Asiaa saa. Sä mä kattelen. Ellei, ei ne kyllä missään veden pohjassa. Mikä tuo kiiluu täällä? Onko se vaan joku? On joku. Ei ne missään veden pohjassa voi olla. En usko, ne nimet näkyis kyllä. Mikä vittu tietenkin. No. Ei mitään. Bye. Nää on ne karhut, mitkä mä houkuttelin viimeksi tuolta vissiin. Yks meni tonne jonnekin kulmantaa. Joo. Mä voin mennä. Tuoks tänne sen vai? Hyppäät vaan heti kattoon, jos alkaa näyttää siltä. Hän juoksee kyllä hirveän kauas. Okei, mä tuun alas. Siellä on enemmänkin karhuja. Joo, täytyy ota grapplingit heti. Tulee. Oi perkele. Mä olin alhaalla. Näkyyks muita? Jos ei tuu ketään, niin mun täytyy vähän ehkä ottaa helajuomaa heti kun pääsee alas. Joo, no. Mikä? Oho, kaveri on pikkasen eksyksessä. Joo, mä en pysty. Okei. Tuolla on tota... Punainen droppi mulle. Oh god. Hoidellaas nää nyt tästä kaksi. Alta poista.
No mitä? Niin mä sanoin. No mutku mutku! Oh-oh. Miten ne sai mut? Mä tiiän. Niitä on tosi iso kasa nyt tässä. Mä oon hengis vielä. Mä pääsen kattoon. Onks mitään ideaa, että mä jatkan niin pitkälle, kun mä pääsen hengissä? Mä jos siltä tuntuu. Vai miten sä haluut tehdä? No, ei ku, miten sä näet parhaaksi? No mä sanoisin, että mä tapan nyt nää, mitä mä näen tässä. Mm-hmm. Ja sit sä spoonaat sänkyyn ja mä joko vetäydyn mukaan tai sitten... Okei. Okay. Sit juostaan takas. Joo. Tässä on muutamat purloviat vielä, mä tapan niin paljon, kuin mä saan tästä. Niin nää ei oo kohta sit taas vastas. Kaikki tais lähtee maasta, joten... Joo. Tää on ärsyttävän hidas lataan. Toi yks lähti uimaa. Tuttakaa, se ei oo pokkaa, se on jumistua. En näe mitään muita vihollisia, se kun tää on hengiltä, niin sit voi spoonaa. Katsotaan, jos välimatka riittää. Noniin, spoonaa vaan. Tutuut mestat. Mm. Kattele sit maahan välillä, jos niitä länttejä on tullut takaa, saatana purloa viettää. Jaa. Kato mikä täällä on. It's a daddy Jesus a dead. Jees. Purlovia. Motherfucker! Nais. Nice. Ootas mä zoomaan äkkiä, näkyis muuta. Punainen kreitti. Kuolleita karhuja, ei enää muuta pahaa. Ne kuoli vissiin molemmat. Joo. Tuolla on itse asiassa, kun menet sinne punaiselle päin, niin siinä on pudlovia maassa. Onko? On. Monta? Kolme. Nään kolme. Eiku neljähän tossa, eiks ne noit mustia länttiä? Joo, tossa on vissiin neljäs jo. Okei, täytyy tehdä fiksusti. Mä alan ampu heti. Mä? En herännyt. Ei. Ei. Liian kaukana. Ei. Ja oi oi oi! No niin just. En mä nyt väitä, että mulla hermot menis, mut tota... Okei, okay, mä tapan nää tästä. Toinen kuoli. Joo. Toinen lähtee karkuun. Tulee takas. Oho. Nyt se syö sua. Eikö tota sun vanhaa kroppaa? Ehdotuksia? Ei. Uusi yritys. Joo. Oota, mä katon toi yhden vielä. Se yrittää pölli sun dropin. Jee. Mä voisin kyllä tehdä silleen, että tuolla
se meni jonnekin jemmaa. Tuolla on maassa noin kaksi vielä, mä agroon ne. Joo. Koska sit ne ei oo ainakaan enää jemmassa tuolla, kun me tullaan takas. Tiiäks? Mhm. Et jos ne nyt tappaa mut, niin sit ne tappaa mut. Oho, oho! He eivät yltäneet. Joo. Hoidellaan ne alta pois. Ascendant Plesiosaur Platform Saddle. Printti. Me tarvitaan Plesiosauruses. Ascendant Packy Saddle. Printti. Fuck yeah. Mä en edes tiedä mikä se on. Mikä? Plesiosaurus. Se on semmonen helvetin iso tota merityyppi. Aa, okei. Error. Pissukseen. Error. Mikä vittu tuo pulppua? Se on joku juttu. Miten nyt kuuluu ääni? Oi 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 oi. Siellä se on. Saanko mä hakea sen? Jos mä selviin hengissä. Onks täällä mitään? En mä nää. Kai ne on kuule kaikki tulleet täältäkin jo tonne bileisiin. It's shiny. Ei täällä oo Explorer-noutteita. Se oli varmaan siinä sitten. Ei täältä mitenkään niinku ulos pääsis. Ei, kun me jäädään asuu tänne. Siis voi ihan oikeesti, meidän mountit hävis kyllä. Tiedäks mitä me nyt tehdään? Ooh, there's a lot of fishes down there. Kalastetaan. Mä hyppään sinne. Miks? Mitä miks? Minä alan juoksee täältä pois. No ei toi oo paha ees. No onha! Tule. Minä haluun suoraan kotiin nyt. Tulee nyt. Ei, kun minä haluun kotiin nyt. Mies 35B. Siellä ei oo mitään hyvää. En mä tiedä, paremmin mä kattoo. Sama kun täs nyt pyöritään. Eiks me käyty täällä? Ei. Täällä on keltainen droppi. Niin. Joo, täällä ei ollut mitään. Ascendant Longneck Rifle. Blueprintti. Ui saakeli, mikä siinä on damage? 308. Älä vittu viitti, mulla on 267.3. Jäi! Me niin tehään ne. Juu, halpaa kuin saippua. On varmaa, ihan on. Sama. Ei oo kun 4000 metallignottia. So what? No justa käytiin vähän hakeesta, jes. Onneksi tää on. Nyt sitä on. Nyt sitä saa. Ketä meistä tuolla? Susan. Ihana kun tuo mankara leijuu tuolla. Okei. Okay. Kolmannella. 1, 2, 3. Toinen vielä. Kolmas. Right. Okeli dokeli. Nyt mä menen purkaa aggressio hetki. Tules tänne sieltä. Mulla on sulle nyt pikkasen asia. Mitä? Oletko sinäkin siellä? Mitä? Anteeksi, mitä? What the fuck is he doing, bruh? Saakeli. Ja lumimyrsky. Totta kai.